Voi ei sitä saa. Otetaan niistä. Naarahan ei ole tullut. Kato, kun se saara on. Se on aina toisten vuoden varressa. Vähän sama, kun mä haisin sen, niin nousin vähästä aikaa. Ja nyt kun alkaa sitä, mikä on tilä, niin se on se sen. Siellä ei ole mitään leikkiä nyt vuoden karmeista. Joo. No niittämähän sen on näin. Äiti ja Pennu, niin äiti ei olisi koskaan hyvä jäädä samaan kuusen.
Se on vähän vekeä. Niin. Ei siinä täydellistä toimintakyvyn puutetta tullut missään vaiheessa. Se meni testin läpi ihan kivasti, ei siinä ollut ongelmaa. Se mikä on aina kiva juttu tavallaan nähdä on oikeastaan kaksi asiaa. Toisaalta sulle pitää antaa pisteitä vähän siitä, vaikka se kaavakkeessa näy, että se ohjaat hyvin omaa koiraa reippaalla omalla tyylillä. Eli olet tämmöinen passiivinen, mutta reipas. Ja se tukkee hirveästi sitä koiraa sillä lailla, että vaikka sitä nyt itsellä ei hirveästi sitä rohkeutta ole, niin siltä kuitenkin se siellä takana tulee. Siihen viet sitä niin kuin mennessästi. Se on, ja teillä on hyvä suhe, eli sekin on niin kuin kunnossa ihan selkeästi, että siinä ei ole niin kuin mitään ongelmaa. Sitten koiran osalta on aina kiva, kun on rehellinen koira. Se kertoo, että palikat riittää tähän ja enempää ne ei riitä, ja sillä selvä. Se on silloin kaveri, kun kaveri pitää olla, ja sitten siihen asti yltää sinne toiseen osa-alueeseen, kun niitä palikoita on. Ja ei tarvitse missään vaiheessa miettiä, että no, siinä on minkäänlaista salakavaaluutta tai mitään muuta, vaan se on puhtaasti rehellinen koira. Toimintakyky, rohkeus, sitä mittaa tuo kelkka, ja sitten toisaalta pimeä huone. Pimeässä huoneessa sai aika paljon auttaa. No ei se ihan pelkästään toimintakyvyttömyydestä johtunut, se vain ei oikein löytynyt reittiä. Se pyöritti ja ei oikein reittiä tahtonut löytyä, että mistä sinne pääsee. Kelkalla se oli aluksi vähän niinku, että ei tuota olekaan, ja sitten kun tuli tarpeeksi lähelle, se tehtiin aika kova väistö. Ja toimintakyky jää tuohon +1 kohtuulliseen, sehän kertoo siitä rohkeudesta. Terävyys, kuinka se suhtautuu aggressiivisesti, kun sitä uhataan, no sen mielestä kaikki ihmiset on kavereita. Nekin, jotka uhkaa, niin on kavereita. Se yrittää heiduttaa häntä, että elämä on helpompaa, kun ollaan kavereita, että älä uhkaa. Se on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäysalua. Siinäkin se muuttaa sitten, niin kuin, siinä vaiheessa kun se aloittaa ystävällisyyden, se korkeintaan pysähtyy se häntä, ja sen jälkeen kun sanot, että no niin, nyt ollaan kavereita, niin sitten alkaa vispaan aivan mahdoton. Eli se on reilu siltä osin. Puolustushalu, kuinka se puolustaa itseänsä, sinua laumaansa. Pienen verran siinä näkyy, pienen verran se, että se on pikkusen aikaa siellä eessä, vähän hölmistynyt, ja sen jälkeen siinäkin se yrittää ystävällisyyttä seuraavaksi konstiksi, että kun uhka kasvaa, niin sitten kannattaa olla kaverista uhkaavasta, niin pääsee helpommalla. Pienen verran me siinä nähdään, että se ei mene tuonne miinukselle haluttomaan. Taisteluhalu, kuinka se nauttii taistelemisesta, no ei me hirveätä taistelua nähty. Niin sanotusti. No se ei ehkä fyysisesti niin kauheasti taistele, mutta sitten mieluummin sieltä henkiseltä puolelta, mikä näkyy hyvin tuolla pimeässä huoneessakin. Väärin olisi panna se pieneen. Se on +2 pantu kohtuulliseen, joka on se seuraava kohta ja sen alarajassa. Eli se tulee vähän niin kuin koiralle eduksi tietyllä lailla. Hermorakenne, hieman rauhaton, eli vähän ylimääräisyyttä siellä on. Piippaamista, pikkusen pyörimistä, pikkusen sijaistoimintoa sun muuta, mutta ei suinkaan mikään ongelma. Sehän on heikko hermosuutta tai vahva hermosuutta. Mielen vilkkaus, huomiokyvyn nopeus eli temperamentti. Sehän on tuo tynnyrikoe tuossa, se on puhtaan vilkas koira. Se huomioi kaikki oikeaan aikaan ja oikeaan suuntaan eikä mitään oikeastaan ylimääräistä. Eli puhtaan vilkas, paras mahdollinen +3. Kovuus, muisti. Se muistaa ihan pienen hetken ja sen jälkeen se on unohtanut. Joka kertoo siitä, että siellä on pehmeyttä, mutta sitten siellä on kovuuttakin. Eli silloin se paras mahdollinen on kohtuullisen kovaa tässä semmoisena sanana. Eli +3. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin ja laukausvarma. Miinuksia ei tule mistään ja plussia 186. Hyvä! No. Hyvä!